No niin, Jumalan armoa ja rauhaa minunkin puolestani ihan kaikille. Mukava nähdä taas teitä kaikkia. Me oltiin kanssa tuossa 1,5 viikkoa reissun päällä perheen kanssa. Oltiin tuolla pohjoisessa päin ja siellä oltiin tällaisella parisuhdeleirillä ryhmää vetämässä ja vapaaehtoishommissa. Samalla vähän tietysti myös perheenä sitten lomalla. Aluksi ihan haluan sanoa sen, mikä on omalla sydämellä tosi vahvasti. Nykyaikana enemmän ja enemmän hyökätään kristittyjä perheitä, parisuhteita ja niiden arvoja vastaan. Ja rohkaisen meitä tai teitä kaikkia, ketkä olette avioliitossa, niin pitäkää siitä huoli. Itsellä on tavallaan tullut sellainen, en mä tiedä onko se näkyy vai joku oma ajatus vaan, mutta sellainen, että yksinkertainen ketju, että hyvinvoiva perhe tarkoittaa hyvinvoivaa seurakuntaa, tarkoittaa hyvinvoivaa maata. Eli kaikki se, tai tosi moni asia meillä uskovilla voi lähteä sieltä kotoa perheen keskeltä. Tai jos ei ole perhettä, niin sieltä ystävien keskeltä, uskon ystävien keskeltä ja sieltä. Ja näiden asioiden äärellä saatiin taas mekin säteen ja perheen kanssa olla viikon verran tuolla levillä. Rakentaa yhdessä uskovien kanssa sitä parisuhdetta ja perhettä. Mutta tämän päivän aiheeseen, ja ennen kuin mennään aiheeseen, niin rukoillaan vaikka ensin. Jeesus, kiitos siitä, että saat läsnä tässä hetkessä. Jeesus, kiitos, että ollaan saatu jo mahtavia todistuksia, Jeesus, sinun suuruudesta, Jeesus, sinun armostasi, sinun hyvyydestäsi, Jeesus. Kiitos, Herra, että saat Pyhän Hengen kautta, Jeesus, täällä tänään meidän keskellä, Jeesus. Kiitos, saat puhunut jo meille laulujen todistusten kautta, Jeesus. Kiitos, että sä haluat, Jeesus, rohkaista meitä, Herra, siunata tätä seurakuntaa, Jeesus, viedä sun valtakuntaa, Herra, tämän seurakunnan kautta eteenpäin, Jeesus. Kiitos, että me saadaan tänäänkin tässä olla rakentumassa yhteisestä uskostamme, Jeesus, siunata toinen toisiamme, Jeesus. Ja Jeesus, mä oikein pyydän sitä, Jeesus, niin kuin Soilekin sanoi tuossa, että voitaisiin enemmän ja enemmän, Jeesus, rakastaa toisiamme, kuulua yhteen, Jeesus, tämän pimeenemmän maailman keskellä, Jeesus. Kiitos siitä, Herra, että sä puhut, sä oot elävä, sä istut valtaistuimella, Jeesus, hallitset tänäkin päivänä. Jeesus, oot meidän Herra ja kuningas. Aamen. Mä olen jonkun verran puhunut täällä ja kokenut, että on ollut tarve tai joku muu, niin puhunut Jumalan armosta. Useimpia puheita ja siitä meidän asemasta, mikä meidän asema on hänessä. Että se on meille täydellinen, me ollaan pyhiä hänen silmissään Kristuksen tähden. Ja kun me pidetään se mielessä koko ajan pohjana, niin nyt astutaan ehkä enemmän käytännön alueelle, mistä tänään puhun ja ehkä joskus tulevaisuudessakin eri näkökulmista. Tätä oli vähän vaikea otsikoida, mutta mä laitoin tälle nyt tällaisen otsikon, että hyvinvoiva seurakunta tai yhteisö ja osa ykkönen. Hyvinvoiva seurakunta ja siihen liittyen erimielisyydet ja ristiriidat. Helppo aihe vai mitä? Onko hyvinvoiva seurakunta sellainen, että me ollaan kaikki aina samaa mieltä? Me pidämme samoista asioista, samoista toimintatavoista, samanlaisista musiikista. Kaikki seurakuntalaisetkin ovat loppujen lopuksi temperamentiltaan aika samanlaisia ja samanluonteisia. Ehkä se ei ole ihan näin, eikö vaan?
kun meilläkin seurakunta on täynnä erilaisia ihmisiä, erilaisista lähtökohdista, me ollaan eri luonteisia. Ja tästä johtuen, vaikka me ollaan kristittyjä uskovia, niin seurakuntaankin tulee väistämättä jonkun tasoisia ristiriitoja, erimielisyyksiä, ja me tahattomastikin loukataan toinen toisiamme. Tämä on ensinnäkin hyvä tiedostaa ja tunnistaa, että näin se vaan on. Me ei olla täydellisiä toisiammekaan kohtaan aina. Me ollaan joskus eri mieltä asioista, ja niin joskus tuleekin olla. Nyt kun tuolla parisuhdeleirillä oli, niin heijastan heti sinne. Tai aivan samoin seurakunnassa kuin parisuhteessakin. Mä oon esimerkiksi Säteen kanssa välillä hyvinkin eri mieltä jostain asioista. Mutta me ollaan silti samalla puolella. Eli se ei tarkoita sitä, että jos me nähdään asioita vähän eri tavalla, että me oltaisiin toisiamme vastaan tai eri puolella. Seurakunnassakin näin. Me voidaan yhdessä rakentaa, vaikka me katsotaan asioita joskus hyvinkin eri näkökulmasta. Ja mä uskallan sanoa näin, että tällaiset erimielisyydet tai ristiriidat, tai miksi niitä sanotaankin, niin ne voi olla niin parisuhteessa kuin seurakunnassakin, niin ne voidaan nähdä uhkana tai mahdollisuutena. Ristiriidat ja erimielisyydet on uhka, jos ne on hajottavia, jos niissä käyttäydytään hajottavasti. Apostolien teos oli esimerkiksi sellainen esimerkki 15. luvussa. Paavali ja Barnabas riitautui keskenään. He lähti eri suuntiin, erilleen. Ja Raamatussa ei ainakaan sanota, että he olisivat sopineet siinä jotenkin. Tilanne jäi ratkaisematta. Ja jos seurakunnassakin on näin, että jos tulee jotain sanomista tai erimielisyyttä, ja niin jätetään ratkaisematta, ikään kuin lakastaa maton alle, niin ne on helposti sellaisia, että ne hajottaa meidän yhteyttä. Erimielisyys mahdollisuutena. Se on mahdollisuus omaan henkilökohtaiseen sekä yhteisön kasvuun. Apostolien teos 15 on myös 1-31. Tuli kiista ympärileikkauksesta. Pitikö pakanoille asettaa juutalaisia tapoja? Siellä sanotaan, että tuli kova kiista. Asia käsiteltiin, vietiin Jerusalemin vanhimmille käsiteltäväksi ja todettiin, että ei pakanoille aseteta ylimääräistä kuormaa. Se oli rakentava erimielisyys. Se käsiteltiin, tultiin yhteiseen tulokseen ja evankeliumi meni eteenpäin. Onkin miettinyt, että jos me kristitytkin ollaan aina vaan kaikista samaa mieltä ja luovitaan muiden mielipideiden mukaan, niin vähemmän kasvaa ja oppii ehkä kristittynäkin. Itsestä, toisista, ehkä Jumalastakin. Jos me ajatellaan Jumalan armoa ja sitä, kun Raamatussa sanotaan, mistä itsekin on paljon puhunut, että Jumalan armo kasvattaa meitä. Jumalan armo kasvattaa, että me hylätään syntiä, kasvataan hänen tuntemisessaan ja niin edelleen. Mutta jos me mietitään, tai jos minä mietin itseäni, niin mun luonteen kasvu ei ole tapahtunut niin, jos sitä en yleensäkään ollut, että Jumala olisi automaattisesti, kun mä en tullut uskoon, niin tehnyt musta pyhimyksen ja sellaisen, että mä puhun kaikista vaan hyvää ja on aina tällainen näin ihana ja rakastettava tyyppi. Meidän luonteen kasvu ei tapahdu niin. Tai ei mun ainakaan tapahtunut.
Kristityn luonteen kasvu tapahtuu pitkälti toisten ihmisten kautta ja toisten kristittyjen kautta. Jos me annetaan siihen mahdollisuus. Sananlaskut 27 ja 17 sanoo tämän tutun Raamatun kohdan, rautaa hioo, ihminen toistaan hioo. Luonteen kasvu uskovallakin tapahtuu usein erimielisyyksien, eri näkemyksien, joskus törmäysteenkin kautta, jos me osataan käsitellä ne rakentavasti. Tästä Raamatun kohdasta sanaelämän kommentaari sanoo mielestäni hyvin. Siellä oli tällainen viittaus siihen. Tarvitaan keskustelukumppaneita, jotka osaavat kyseenalaistaa asioita. Ihmisiä, jotka hyväksyvät toisen kokemuksen erilaisuuden. Ja jotka osaavat käydä ajatuksen, ei ajattelijan, kimppuun. Ihmiset, jotka viettävät aikaa yhdessä, vaikka täällä seurakunnassa, voivat pehmittää toistensa luonteen särmiä ja sopivalla tavalla myös haastaa toisiaan. Ensinnäkin, mitä tässä tulee esille, niin rakentavassa erimielisyydessä meidän tulisi kristittyjäänkin aina muistaa se, että käsitellään sitä asiaa, ei henkilöä. Jos mä oon vaikka Johanneksen kanssa eri mieltä, niin mä voin sanoa, että sä oot ihan ok, mutta tää sun tapas ehkä loukkaa minua. Eli silloin mä en sano Johannekselle, että sä oot paha tai jotain muuta. Mutta pureudutaan siihen asiaan, ei henkilöön. Ja hajoittava erimielisyys on taas sellaista, mikä kohdistuu toisen persoonaan. Esimerkiksi voisin sanoa näin, että säkin et tollainen pinnallinen fiilistelijä, tykkäät vain yhdistysmusiikista. Hyökätään ihmisen persoonaa kohtaan. Ei näin. Eli me ihmiset uskovat, kun me tullaan yhteen, vietetään aikaa yhdessä, niin me voidaan pehmittää toistemme särmiä. Ja se on mun mielestäni Jumalan antama mahdollisuus meille, jos me uskalletaan olla avoimia toisillemme täällä. Särmet ei välttämättä pehmene, jos meillä on aitoa yhteyttä. Mutta jos meillä on aito yhteys, niin väistämättä tulee myös hiontaa. Otan oman esimerkin taas. Kun mä tulin uskoon, tosiaan, niin Jumala ei ottanut multa pois sellaista töksäyttelevää, ärhäkkääkin puhetapaa. Jos mä olen jostain eri mieltä tai sanon jonkun oman näkemyksen, niin se saattaa tulla hyvinkin hyökkäävästi tai näin. Tulee valitettavasti välillä vieläkin. Mä oon tunnistanut sen, että se tulee mallina kotoa. Mä pidin sitä ihan normaalina. Ja tajusin vasta, että se ei ole ihan normaali, eikä se ole hyvä tapa, kun säde alkoi puuttumaan siihen. Et sä voi noin sanoa. Huomaatko, että toi on vähän loukkaava puhetapa. Ja sitä kautta hän rupesi hiomaan mun särmääni. Ja mä oon tosi kiitollinen siitä, koska mä olisin tänä päivänäkin hyvin huono kommunikoimaan, jos hän ei olisi alkanut hiomaan mun särmieni ja sanomaan, hei, huomaatko, että toi saattaa loukata minua tai jotain muuta. Ja ihan samalla tavalla mä ajattelen, että me täällä seurakunnassa, niin kun me ollaan yhtä, me ollaan lähellä toisiamme, niin meillä tulee tällaista hiomista, ja siitä saa tulla.
Raamatussa sanotaan, aika paljon puhutaan, että Jeesus sanoi siellä, että he olisivat yhtä ja kärsikää toinen toistanne. Mutta mä ajattelen, että se ei tarkoita sitä, etteikö meillä olisi omat mielipiteet, tai jos me koetaan, että meitä loukataan, että me asiallisesti sanottaisiin se, että hei, toi satutti. Jos ajatellaan vaikka, mitä usein saattaa tapahtua, että jos meitä loukataan, niin mitkä on reagointivaihtoehdot meillä uskovilla? No, tietysti, jos on hyvin kasvanut ja tällainen, miten se nyt sanoisi, no hyvin kasvanut uskovainen, niin voi sanoa, että ei tunnu missään, Herra hoitaa ja menee eteenpäin. Mutta harvoin ehkä näin tapahtuu, että jos me koetaan loukkaus, niin kyllä se johonkin aina osuu. Yksi vaihtoehto voi olla sellainen, että me koetaan, että tuntuu pahalta, mutta mä kätken sen tunteen sisälläni. Vetäydyn ehkä siitä ihmissuhteesta. Ja ajan kanssa voi käydä niin, että vetäydytään myös seurakunnasta, seurakunnan yhteydestä. Jäädään ainakin sivumalle ehkä. Se on yksi vaihtoehto. Toinen vaihtoehto voisi olla, loukkaannun, mutta en puhu siitä loukkaajalle, enkä edes Jumalalle. Muille kylläkin. Eli juoruan. Ei sekään kovin hyvä vaihtoehto. Yksi vaihtoehto voi olla myös se, koen, että loukkaannun, pyrin sanomaan sen asiallisesti loukkaajalle. Useinhan loukkaus voi olla tahaton. Tämä antaa mahdollisuuden myös loukkaajalle kasvuun. Ihan niin kuin minä itse en tajunnut, että mun tapani on loukkaava, ennen kuin joku sanoi se minulle. Sitä kautta loukkaaja voi kasvaa ihmisenä. Ja sitä kautta saadaan myös mahdollisuus anteeksi pyytämiseen ja anteeksi antamiseen, mikä on kristinuskon aivan ydintä. Periaatteessa tämä pitäisi olla meille kristityille helppoa, koska Jumalahan on antanut meille niin paljon anteeksi ja rakastaa meitä. Mutta koska me ollaan ihmisiä, niin se ei ole helppoa, tai itselle ainakaan. Mutta jos meidän yhteisömme, seurakuntamme on avoin, armollinen, rakastava, niin on helpompi uskaltautua hiottavaksi. Helppoa se meille uskoville silti ei ole. Kun luonteemme tai käytöksemme huonot puolet, hiontaa vaativat särmät tulee esiin. Sen sijaan, että me altaisiin osoittelemaan toisia, meidän olisi hyvä mennä aina itseemme ensin, niin kuin tuhlaajapojan kerrottiin menneen. Miksi toimin näin? Mikä sai tämän aikaan? Voisinko korjata omaa käytöstäni? Rakentava käsittely kohdistui siis aina siihen asiaan, ei ihmisiin. Meidän ei tarvitse tulla toistemme vihamiehiksi, vaikka me oltaisiin eri mieltä. Samalla puolella joskus eri mieltä. Meidän tulisi ottaa itse vastuu, jos me olemme loukanneet jotakin tai toimineet taitamattomasti. Ja korostaa tässä anteeksi pyytämistä ja anteeksi antamista. Ei kannata lakaista asioita maton alle.
Uskovanakin me koetaan pettymyksiä, loukkauksia, väärin ymmärtämistä ja kohtelua. Pyritään yhdessä seurakunnassa käsittelemään ja kunnioittain ja toista kuunnellen ja ymmärtäen. Seurakunta ei ole huono tai epäonnistunut, jos siellä on eri näkemyksiä. Tärkeää on, miten niitä käsitellään, tai käsitelläänkö ollenkaan. Tänään haluankin haastaa meitä itseä, tiedostan hyvin oman keskeneräisyyteni, uskaltautua ehkä kivunkin kautta luonteen ja toimintatapojen kasvuun. Uskalletaan avoimeen vuorovaikutukseen. Uskalletaan rakentavastikin sanoa, jos joku asia vaikka loukkaa tai tulee väärin kokee, että on tullut väärin kohdelluksi. Annetaan Jumalan hioa meitä toistemme kautta. Pyritään ymmärtämään toisiamme ja olemaan itse valmiit korjaamaan omaa käytöstä, omia tapoja, että voisi käydä toteen Johannes 13:35. Siitä kaikki tuntevat teidät minun opetuslapsiksi, että teillä on keskinäinen rakkaus. Aamen.